Viime päivinä on keskusteltu rokotusjärjestyksestä, eli siitä, tulisiko rokotuksia antaa enemmän niillä alueilla, missä tätä epidemiaa on enemmän. Se kuulostaa minusta järkevältä, mutta en ota siihen varsinaisesti kantaa, koska olen ajatellut, että tässä asiassa luotan kyllä asiantuntijavirkamiesten ja viranomaisten kantoihin. Sosiaalisessa mediassa vihreiden ryhmäpuheenjohtaja Emma Kari ja RKP:n ryhmäpuheenjohtaja Adlercreutz kertoivat, että hallituksen piirissä on sovittu tämän rokotejärjestyksen muuttamisesta siten, että painotetaan niitä alueita, missä epidemia on enemmän. Kun tätä on kysytty ministeri Saarikolta, keskustan puheenjohtajalta, niin tiedättekö te, että hän on kiemurellut kuin mato koukussa? Esimerkiksi eduskunnan kyselytunnilla Saarikko ei pystynyt sanomaan, että onko sovittu, mutta ei myöskään pystynyt sanomaan, että ei olisi sovittu, vaan hän sanoi, että hallituksen pöydällä ei ole tämmöistä esitystä. No, senhän me jokainen tiedämme. Oleellista on se, onko tästä rokotusjärjestyksen muuttamisesta edellä kuvatulla tavalla sovittu. Kun sosiaalisessa mediassa sekä Emma Kari että puheenjohtaja Adlercreutz ovat näin sanoneet, ja kun edustaja Adlercreutz tunnetaan siitä, että hän puhuu totta, niin mielestäni on ihan selvää, että tästä on hallituksessa sovittu. Ministeri Saarikko, keskustan puheenjohtaja, tämä on teille kepulle vaikea asia, mutta eikö olisi rehellistä ja eikö olisi totuudellista, että kertoisit, että näin on sovittu, etkä kiemurtelisi enää tämän asian kanssa. Sitten toinen asia. Liikkumisrajoitukset ovat nyt eduskunnan käsittelyssä. Suhtaudun asiaan niin, että mikäli se on täysin välttämätöntä ja vähemmät rajoitukset eivät riitä, niihin on mentävä. Mutta en ole ottanut lopullista kantaa asiaan, sillä eduskuntakäsittelyssä saadaan vastauksia moniin kysymyksiin ja esitys tulee eduskunnassa varmasti vielä muuttumaan. Itse ajattelen, että jos vähemmät rajoitukset, kuten esimerkiksi ulkonaliikkumiskielto vain öiseen aikaan tai jotkin kauppakeskusten yleistilojen sulkemiset riittävät, niin silloin tietysti pitää tyytyä näihin vähempiin rajoituksiin. Joka tapauksessa virus ja korona ja epidemiatilanne on hyvin vaikea ja pitää varautua kaikkiin tarvittaviin toimiin. Ja tässä mielessä annan tukeni kyllä tälle varautumiselle. Nämä asiat tällä kertaa. Moikka!